Terve vaan kaikille katselijoille ja tänään taas vähän vesipiippailu luvassa. Tällä kertaa ihan suomen kielellä. Tässä on tämmönen pikkuinen järvi, jota on tullut koluttua jo muutama kerran aikaisemminkin ja jonkun verran kultaa ja hopeata löytynyt ja aika vähän roskanen paikka. Yllätyin tosiaan tänään, kun ei täällä ole ketään uimassa, vaikka kuvittelee, että tää on ihan täynnä tänään, kun on lämmin päivä. Mutta no, katsotaan mitä löytyy ja löytyykö mitään. Itse asiassa ensimmäinen pulahdus järviveteen tänä kesänä. Että näin niin kuin uimahousujen kanssa. Eli tänään taas toi Excaliburin suoralla varrella testi käytössä. Että ensimmäinen kerta itse asiassa käytössä tää suora varsi. Katsotaan mitä tapahtuu. Eli katsotaan. No niin, ei joku pari metriä rannasta ja tuli heti tämmönen aika matalan kuuloinen signaali. Katsotaan. Mitä sieltä paljastuu. Täällä on välillä aika hankala kaivaa, kun tässä rannassa pitäisi kyllä olla ihan pehmeitä hiekkaa. Katsotaan. No, se on kauhas, mikäli se onkaan sitten. Jaha, no se oli vähän niin kuin mitä mä ajattelinkin. Foliota. No, ei auta muuta kuin katsoa uutta kohdetta. No niin, siinä olisi päivän ensimmäinen kolikko. Sehän on niinku 10 penniä. Vuosiluku 2000. No, jotain se on sekin. No niin, siinä olisi päivän toinen kolikko. Taas 10 penniä. Jonkunnäköinen lyijypaino. Tällä kertaa penni. 63. Pientä kolikkoa tänne. Tommonen aika olematon rikkamasormus. Tosi hyvä signaali kyllä, aika matala. Tödi, se on ihan 50 penniä. Aika outo signaali oli. Vuonna 1990. On siis niin mahtava päivä tänään, että mikäs tässä on vedessä lilluissa. Tätä ette kyllä ihan heti usko. Ei ole montaa signaalia kaivettu mennään, kattokaa mikä löytyy. Aika iso vielä. Vau. Vau. Ja olihan kovaa maata mitä piti kaivaa. Ai. Siinä se on. Excaliburin kultakausi on korkattu nyt. Ja aika nopeasti vielä. Se on 14 karatin kultasormus. Aika hyvän kokoinen vielä. Ei tästä paljon paremmaksi voi reissua enää tulla. Ei muuta kuin lisää etsimään. Meinaa lähteä karkuun, mutta haavi jäi
50 senttiä. Huusi melkoisen kovaa. Huusi kyllä melkoisen kovaa tän kanssa. Käypää rahaa. Mikäs sen parempi? Ei valittamista. Joo. Edellisestä kolikosta noin 20 sentin päässä oli tämmönen. Veikkasin, että on taas 50 senttinen, mutta ei, kyllä se oli ihan rihkama sormus. No, vähän jotain kultauksen tapasta on pinnas, mutta kyllä se nyt rihkama on. Ei muuta kuin talteen. No niin, tää oli varmaan se, mikä siinä huuteli äsken kunnolla. Ei oo kyllä ihme, kun tää on. Sehän on valmiina. On kyllä todella hyvässä kunnossa. Miksipä se täällä järvessä menis? 84 vuoden. Ei edes naarmuja oo paljon mitään. No, siinähän sitä. Taas jotain. Ja uimaritkin kaikki katosit. Mikäs täällä on rauhassa ollessa? Tuossa reijän vieressä. Siitä toi kevyttä vai? Tippuuko se nyt vaan sitten kaupasta pois? Täällä on suuremmat käy. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Eikä. Meinasin luovuttaa tän kaivamisen, mutta ei vitsi. Toinen kulta. Samana päivänä. Todella harvinaista. Wow. Sinällään jännä, että mä oon tämän kelvan käynyt tuolla Seahunterilla kyllä läpi aikaisemmin, mutta ei oo tätä tullut sitten vastaan. En nyt kyllä näe tästä, että monta karattia se on, mutta 14 veikkaisin tai jotain semmoista. Aika hyvä kokonaan. No, ei valiteta, etsitään lisää. Muutaman kerran saa kaivaa, mutta joku vanha nappi sieltä ilmeisesti sit nousi kuitenkin. Kuulosti paljon paremmalta. No. No problem. Oho, ainakin 8 kaavallista. Ja 10 penniä. Oi kun. No, aina ei voi voittaa. Tää on ihan mielenkiintoinen. Se on Ruotsin kruunu, mistä on tehty niin kaalakoru. Ilmeisesti. Tai riipus. 1961 vuoden 1 kruunu. Gustav Adolf. Kyllä, kyllä. Ihan mielenkiintoinen löytö. Tommonen sormus. Näyttäisi rihkamalta kyllä. Jotain kuitenkin. Tommonen. Järeen kokoinen hopeasormus. 925 leimattu ihan normaalisti. Varmasti luokkasormus. Joo,
päivämäärästä päätellä.